Eräänä pimeänä syysaamuna Etelä-Suomessa pyöri rekkakuski, joka ajoi rekkaansa, ja sitten yhtäkkiä tapahtuikin paha kolari pöllön kanssa. Pari vuotta myöhemmin tämä pöllö näkyi MTV3 tunnuksessa. Mitä tapahtui pöllölle ja miten se päätyi MTV3 kanavatunnukseen? No, eikös aloiteta siihen mihin me jäätiin. Eli siis, pöllö ja rekka olivat tehneet törmäyksen. Kun se tapahtui, rekkakuski meni katsomaan mitä tapahtui, ja sitten hän alkoi miettimään mitä se tekisi pöllölle. Lopulta hän päätti viedä pöllön eläinsairaalaan, mutta tämä ei ollut mikä tahansa eläinsairaala, vaan tämä oli tarkoitettu Korkeasaaren villieläimille, eli että tällä pöllöllä oli mahdollisuus, että se joutuisi Korkeasaareen. Eläinsairaalassa pöllö nimettiin Sisuksi, ja sitten he alkoivat tarkistamaan pöllön kuntoa. Hetken kuluessa paljastui, että Sisun siivet olivat vaurioituneet. Hän vain pystyi lentämään vain pieniä pyrähdyksiä, ja se aina satutti Sisua kun hän teki sitä, joten hän mielellään halusi jäädä istumaan. Kun Sisun kunto saatiin selville, hänet päästettiin Korkeasaareen, jolloin hänet vietiin pöllöjen alueeseen. Siellä hänen elämänsä muuttuisi ikuisesti. Sisu oli nytten päässyt pöllöjen alueeseen, ihan kuin olisi päässyt takaisin metsään. Siellä hän sitten tapasi pöllön, jonka nimi oli Helmi. Hän oli naaraspöllö, joka oli vaaleampi ja terveempi kuin Sisu, sekä hän pystyi lentämään. Tämän jälkeen he alkoivat parittelemaan ja aikojen saatossa heille muodostui parisuhde. Parisuhteen takia Sisulla oli mukavampaa olla ja he elivät iloisesti Korkeasaaressa, kunnes yhtenä päivänä vuonna 1992 Korkeasaari oli saanut tehdä yhden asian. Nimittäin MTV oli alkanut tehtailemaan uutta kanavatunnusta ja he tarvitsivat Korkeasaaren apua. MTV:n maskottina on mainospöllö, sininen pallo, joka muistutti juurikin pöllöä. Toisaalta he eivät voineet käyttää vanhaa sinistä pöllöä, sillä heillä oli jo uusi logo tuloillaan. Logo oli täynnä nauhoja, ja niistä sitten muodostui nauhapöllö. Joten MTV tarvitsi Korkeasaaren pöllöjä lainaa, jotta he saisivat kanavatunnuksen valmiiksi. Korkeasaari myönsi apunsa, ja samalla Sisu ja Helmi lähtivät Pöllölaaksoon, eli MTV:n studioon. Siellä MTVlle ilmoitettiin Sisun kunnosta, ja sitten he alkoivat tekemään tunnusta, jossa molemmat Sisu ja Helmi olivat mukana. Tässä kohtaa katsomme valmiin tunnuksen ja samalla kerron, mikä pöllö oli missä kohtaa. Eli siis, tunnus alkaa auringonnousulla ja kolmiolla, ja sitten tulee aukko, josta tulee nauhoja ja lentävä pöllö. Tuo pöllö on Helmi. Tunnoksen jatkuessa näemme lähellä olevan pöllön, joka kääntyy vasemmalle, jolloin tulee toinen pöllö vastaan. Tässä voimme samalla huomata pöllöjen erot selkeimmiltään. Katsova pöllö on Sisu ja tuleva lentävä pöllö on Helmi. Samalla voidaan huomata kuinka Helmi on vaaleampi kuin Sisu. Jatkaen tunnusta, sitten näemme pöllön silmän todella läheltä. Tämä on jälleen Sisu, mutta seuraavasta pöllöstä en ole 100 varma kumpi se on. Samalla näemme pöllön, jolla on siivet auki. Värien perusteella tämä voi olla Sisu, mutta se voi hyvin olla Helmi. Helmistä puheen ollen, kun tunnus loppuu, näemme vielä kerran Helmin lentävän, kun taustalla paljastuu MTV3 nauhapöllötunnus. Viimeisen kerran pöllöjä näemme tunnuksen variaatiossa, jota käytettiin päivän lopettaessa. Oikealla oleva pöllö on Sisu ja lentävä pöllö on taas Helmi. Toisaalta tällä kertaa yritettiin piilottaa Helmi pimentämällä hän. Ja siinäpäs oli tunnus, jossa käytettiin kahta pöllöä, vaikka monet luulevat, että siinä näkyi vain yksi. Uuden vuoden aikana vuonna 1993 MTV3 aloitti toimintaansa korvaamalla kolmoskanavan ja samalla Sisu ja Helmi näkyvät tunnuksessa. Tämä on monien suomalaisten mielestä hienoin kanavatunnus parin muun lisäksi, mutta mitä kävi pöllöille? Kuvausten jälkeen Sisu ja Helmi palasivat Korkeasaareen, jolle he elivät vielä 8 vuotta. Sisu kuoli marraskuussa vuonna 2001 ja Helmi pari kuukautta sen jälkeen. Samaan aikaan MTV3 oli valmistaneet uuden kanavailmeen suunnittelutoimiston Novocomin kanssa, ja sitten se korvasi sen ilmeen 4 vuotta myöhemmin. Se on kuitenkin eri tarina, jonka voit katsoa täältä.